Pau Kuuntuote tässä, moi. Ja tervetuloa maatalouskone messuille, isolle kirkolle. Eli mä oon tällä hetkellä Helsingissä, Pasilassa ja messukeskuksen edellä. Kohta menen tonne sisälle katselemaan, että minkälaisia maa- ja metsätalouskoneita sieltä löytyykään. Mä lähdin tänne tällä kertaa, mä olisin tässä päässyt tonne esittelemään. Tois on mulla aika helpolla paikalla, voin olla kotona yötä ja pajata tuonut koneen lähelle. Mutta mulla ei pikkasen niinku epävarmaa, että ei mun kannata huonolle messuille kuitenkaan tulla, kun nämä on 3-päiväiset messut. Mun olisi pitänyt tuoda ekana hyvä kone tänne, sopiva kone. Sitten sen jälkeen tuoda kone keskiviikkona, seistä 3 päivää messuilla ja viedä kone vielä pajalle takaisin lauantaina. Niin mulla oli ajatus, että käydään ekana katsomassa tälleen, että miltä se tuolla näyttääkään. Ei muuta kuin sisälle. Mä oon nyt kävellyt täällä vähän niin tän alueen ympäri ja katselin, että mitäs kivaa täältä löytyy. Kävelin toi niinku toi alusnäkyinen kameran kanssa, kävi katselemaan samalla, että onko siellä mitä kiinnostavaa ja missä alueella tästä on ihmisiä. Niin jotenkin tuli kyllä tunne toi traktorialue tuolla, Vaateron alue vetää hyvin väkeä. Ja sitten täällähän on, täällä on aika paljon siellä kaikki pikkutraktorivalmistajat. Sitten sen jälkeen, no, lypsykonetta, sitten sen jälkeen näyttäviä ihan vaikka lietevaunut ja kaikki tämän tyyppiset. Ja sitten sä tietysti niinku toi, täällä on niinku, täällä on vanhoja tuttuja paikalla ja ei olisi ollut asiakkaita. Mun täytyy heti kysyä. Mä en käynyt tässä etukäteen taaska. Niin. Onko ollut asiakkaita? Joo, kiitos kysymästä. Kyllä suuri odotuksen tänne tultiin ja eilen oli ihan hyvä päivä. Ainakin te olette laittaneet nettiin kättelykuvan. Näin on hienoa, näin kun tulee messuille, niin aina aloittaa messut sillä, että tulee siellä niinku kanttipaika kättely. Ja kerrotaan, kuka on asiakas ostanut mitä. Se on aivan loistava, kertoo, että hei, täällä myydään. Joo, kyllä se kiva aloitus oli, että saatiin heti. Asiakas oli kiertänyt ja kuollannut meidän toimesta jo pitemmän aikaa. Ja nyt oli ostohousu jalassa ja päästiin heti kättelemään. Kyllä se kiva aloitus oli messuille. Toihan se oikeastaan syy, minkä takia messuille aika monesti tullaan. Niin. Että mullakin, jos me Metkossahan mä kanssa viimeksi mä kättelin kaupan ja etumaksut rahat saatu ja kaikki. Eli mäkin Metkossa tein kaupat siinä, eli ihminen on katsonut aika pitkään, haluaa nähdä koneen. Osahan mulla tulee tuonne Tuusulan pajalle katsomaan, tietysti ulkomaille netissä, mutta muuten kun tulee messuille, niin se on torstain eka 2 tuntia, milloin ne tehdään kaupat. No, toivottavasti tehdään vielä senkin jälkeen. Kyllä tärkeää on messuilla olla esille ja läsnä. Toki sitä kauppaa tehdään myöskin messujen välissä ihan jatkuvasti. Ja paljon meiltä hakee asiakkaat suoraan sen sieltä tehtaaltakin ja pystytään antaa sitä vähän tehaskierrosta siihen mukana. Ovat otettuja myöskin siitä asiakkaat, kun myöskin meitä päästään lähelle asioista. Niin kuin siinä Hankasalmella Jari-Pekan naapurissa näyttävät uudet. Ne on useamman vuoden. 3 vuotta tulee. 3 vuotta, mutta kuitenkin tehdaskiinteisyys, uudet tiedot, tilat, missä ne vääntelee niitä. Niin, onko täältä nyt niin kuin, täällä mitään uutta? No ei ihan ehkä uutta ei ole nyt, että mutta niin kuin nyt kun ollaan maatalouskone messuilla, niin paljon asiakasta, jolla on sitä metsäkuormainta ja muuta, niin siihen meillä nyt on niin kuin hyvä kattaus kanssa tässä. Että löytyy pieneen kuormaamme ja löytyy ihan ammattimaista. Niin, eikä te kun lähdette messuille, niin te muokkaatte sen mukaan? Että... Kyllä me katsotaan aika paljon, että minkälainen profiili siellä on vastassa, niin siihen malliin pakataan niin kuin tavaraa ammattimaista. Joo, ei kautta. Niin. Mä itse kanssa just, mä oon niin kuin... No, mä kävin kesällä justi TNH:n kanssa moikkaamassa silloin ja pohdin. Ja mä kävin äsken tässä kävelettä rinkin ja mulla on aika vahva tunne, että mun ei kannata tänne lähteä. Ja tää niinku asiakaskunta on justi maatalousvaltainen, niin raskaampaa konetta, niin todennäköisesti, no taisi mulle todella helppo, 20 kilsaa pajalle, voisin raitiovaunulla mennä kotiin nukkumaan. Se niinku... Mulla on vähän sellainen kiusallinen tässä, että pitäisikö tänne tulla oma 2 vuoden päästä taas uudestaan. Sulla meneekö tuon liian hyvin, niin sehän ei jaksa eroa missä. Ei mene liian hyvin, mulla menee niin huonosti. Joo, mutta eikö mä
mua myynti on ulkomailla ja siihen tähtään, niin toki kotimaan myyntiinkin tähtään. Mähän kävin Metkossa. Mutta tää justi, että messuja on paljon. Kyllä, kyllä mä tunnistan noita samoja juttuja, mutta me ajatellaan sillä 70%, yli 70% meillä menee vientiin. Ja se vienti on vahva ja toki me sielläkin halutaan ja ollaankin läsnä ja esillä. Mutta kotimarkkina on minun sydäntä lähellä ja me halutaan se hoitaa. Se liikevaihto on? No nyt tuonne lähemmäksi 6 miljoonaa päästä. Niin, eikä te olette sen ainakin 10 kertaa isompi firma kuin mulla. Liikevaihdossa 10 kertaa isompi, niin vuoteen vaan, että 10 kertaa enemmän täytyy käydä messuilla, että se myynnissä saa. Niin, että sellainen niin kuin tämä muuttuja tässä, että mulla on aika pikku firma kuitenkin. Mä oon tällainen niin omikäsin onnen mies, niin mä en ihan kaikkialle pysty repeämään. No pienestä mekin on lähetty ja sitten pitää vaan uskaltaa ottaa siihen vierelle kavereita. Mä oottelin tässä, että mulla on 2 poikaa, mä oottelin, että ne kasvaa isoiksi, mutta mä otan ne. Niin sit sen jälkeen tää niinku ongelma ratkee. Ongelma ratkee joo, omat pojat on hyviä. Joo, mut hei kiitoksia. Kiitos, tsemppiä. Kiitos. Mä jatkan täällä. Itäs juttelin tosta Enhon kanssa vielä pikkasen lisääkin. Tenho aivan loistava tyyppi. Niin, mä oon nyt täällä niin sanotusti metsäpäädyssä. Täällä niinku, no, kyllä täällä nyt ihmisiä vaeltelee. Tää on vähän niinku rajatapaus kyllä koko ajan mulla, että kannattaisiko tulla. Tietysti toi Tenholla nyt oli aika hyvät, että todennäköisesti vaikka täällä kävisi, täällähän tulee niinku oikein ne, ketkä on ihan niinku täydessä niinku maataloudessa kiinni HC:nä, niin yleensä ei ole kauhean paljon aikaa. Se tulee nyt fyysistä työtä ja fyysistä vaivaa niin paljon, ettei enää kauheita intoa lähteä loppubuletoimaan. Mutta sitten sen jälkeen munhan niinku asiakkaat on sellaisia ihmisiä, että no, aika monet asuu kaupungissa ja on jossakin vähän kauempana tila. Ja siellä sitten kun mennään sinne, niin halutaan tehdä fiksusti tehokkaasti hommia. Ja sitten toinen porukka on arboristit. Ja arboristit ei tänne tule, ne on tänään töissä. Todennäköisesti myöskin huomenna töissä, koska oli tässä naarvan sykekouria. Ja ne on siellä nyt niin kuin töissä. Niin, tai mulla on hyvä tapa, mä käyn aina täsmälleen samat osastot, koska tässä on taas toi heinikää. Ja jos mä kävin tässä äsken niin kuin katsomassa, niin tuossa vaikka tuonne me pitäisi ihankin tuota halkomakonetta. Itsellä ei ole tarvetta, se on aivan liian niin yhden laitteen haaveilut tekisi loppuun, ettei kouramia saa halkastua, mutta hienoja laitteita. Moi, tulin taas täällä niinku, ne ketkä katsoo mun videoita näkee aina moi, samat naamat. Et huomaatko, niin kun mä oon kunnon tubettaja, vähän ihmispelkonen, niin sit sen jälkeen se ei uskalla mennä minkään uudelle osastolle. Mä kyllä lupaan, että mä menen kohta, tuo on yksi kiinnostava uusi osasto. Mutta menee aina samat osastot käy juttelemassa. Joo. Kyllä. Mitäs pitää kysyä? Oletteko kätellyt kauppaa täällä? Itse asiassa ei olla kyllä messuilla nyt kätelty, mutta ennen messuja kyllä käteltiin messuihin liittyviä kauppoja. Messukoneista aika iso osa on myyty. Niin, eli niin kuin te olette, ihmiset kun tulee maahan, kompetta heti saatavilla, joo, messukone, niin sitten sen jälkeen ihminen käyttää tilaisuuden joo, hyväksi ja se ostaa sen. Saatavuusajat tahtoo venyä pitkiksi näinä päivinä, niin, niin koska mitä on nopeasti saatavilla, niin se yleensä on sitten helpompi myydä. Joo, siis tällä hetkellähän niin kuin komponenttisaatavuus kauhean monessa, jos et ole ennakoinut, eikä et ole varaudu itsellesi kapasiteettiin, niin on vuosi. Joo. Niin. Joo. Eikä nyt ihminen tulisi tähän osastolle ja sanoisi, että haluaisin tällaisen, ok, kiva, vuoden päästä. No, minkälaisen mä saisin? Saisit tällaisen heti. Niin. Joo. Koska maailmassa on sellainen sääntö, että on 3 asiaa, halpa, hyvä, nopea, ja 2 näistä voit saada. Toki messuillahan voit saada niin kuin hyvän halvalla nopeasti, koska se on tossa noin. Niin. Mutta yleensä niin kuin halpa ja hyvä, kun haluaa, niin joutuu odottamaan. Joo, näin se on. Joo, mutta niin, me taas tyrmäämään. Kiitoksia. Kiitos. Moi. Piti tulla kans ihaille tähän no, naarvan osastolle. No, tässä on tää, mitäs? Musta tuntuu, että koneviestissä monesti ainakin mainostettuja esiä on ollut tällainen etelämään vähän miehekkäämpi Lapin halkaisukone, eli tuossa toi nosturi, sitten sen jälkeen tuolla pieni bensamoottori,
nostaa nosturia toi tohon niinku päälle ja halkastaa moneen osaan. Tää niinku siellä jos on paljon niinku isoja tyviä alkoa, niin silloin, mutta aika miehekäs laite. Nyt tossa niinku, no, haaste yleensä, kun tekee yhden taapeen koneita, niin tietysti jos kauhean monella on se yksi tarve, mihin justiin haluaa, että niinku on iso lauma, vaikka 100 ihmistä, millä on yksi tietty tarve halkoon näitä isoja pöyliä, niin noitahan voi myydä aika paljon, ja sitten jos niitä on monessa maassa niitä 100 ihmistä, niin erikoiskoneellakin voi saada hyvät myynnit. Et se on ihan niinku sitten taas siitä, että kuinka moni kokee, että se on justiin itselle se oikea. Mä kanssa nyt tällä hetkellä suunnittelen Megamaxia. Ja täällähän nyt on muutamia, no itse asiassa todella vähän tällaisia komponenttitoimittajia. Enemmän täällä on valmiita tuotteita, mutta esimerkiksi tuossa vaikka katselin kellolamppuja, että minkälaisia tässä nyt onkaan, niin jos vaikka mä tavin Megamaxiin valoja, täytyisi olla mulla haaveena itse asiassa, että mä löytäisin sellaiset upotettavia valoja, mitkä olisi redit, sitten kuvio upotetaan, mitkä olisi vähän iskun kestäviä. Niin saisi laitettua koneeseen sellaiset, niin sen jälkeen niin kuin maailmassa taas valoisampi paikka. Eikki valkkaan. Tajusin vasta itse nytten, että täällä on itse ollut todella vähän mönkijöitä. Ehkä, no mullahan niin kuin mönkijät oli todella pitkään pääkilpailija. Nyt mä oonkin todennut, että mun pääkilpailija on se, että ihminen ei osta mitään. Toiset pienet metsäkoneet oikeastaan ei ole mulle kilpailija, eli mitä enemmän kokeaksi saa niitä myydä. Mutta täällä niinku, mulla aika monella asiakkaalla oli tässä tollanen niinku, vähän niinku, enemmänkin varusteltuja mönkijöitä. Tuossa oli tässä toi hintalappu 28 tonnia. Tuossa on niinku, ihan mukavasti lisävarusteita työnnetty kiinni. Ja sitten sen jälkeen vielä kärry taakse, niin mennään aika lähelle. Mutta täällä taas pystyy ajaa nopeasti poluilla, pystyy auraamaan, pystyy liikkumaan, pystyy tekemään kauhean paljon kaikkia kivoja asioita. Joten molemmat puolustaa paikkansa, että minkälaisen käyttöön ihminen ostaa konetta, niin kannattaa ostaa just semmonen. Täällä on toki myöskin traktioiden taakse tukkikärryjä. Täältä niin itse, no, mähän tuun tänne katsomaan aika paljon kanssa teknisiä ratkaisuja, miten porukka on toteuttanut niitä. En koe, että jos joku on tehnyt jollakin tavalla, niin se olisi oikea tai väärä. Koska yhdessä tavan voi tehdä 10 tapaa suunnilleen. Tässä vaikka katselin just, että miten on tolppa kiinnitetty. Tää on jäykkänä tässä näin. Ja tuossa on puutti. Tää on niinku, että toki voi ratkaista niin monella tapaa, että miten tänne vaikka pankot tekee tänne. Niin sit mä yleensä pohdin tässä vaiheessa, että mikä tässä on hyvää, mikä tässä on huonoa, että minkä ihmeen takia tää kannattaisi näin tehdä. Ja sit siinä kun katsoo niinku tarpeeksi monta tällaista, niin alkaa tajumaan, että mikä se tavoite on. Ja sit sen jälkeen alkaa pohtimaan, että jos ne kaikki tavat yhdistäisi jotenkin ne hyvät puolet, niin miten tulisi taas vähän parempi. Ja sitten taas kun menen messuille, niin joku tulee katsoa mun konetta ja tälleen tää on tehty. Ja se on ihan ok. Se on niinku imateko korkein muoto kuin kopiointi. Joskus näkee jotakin aika vaikuttavaa. Tässä on tällainen teeren, no sanotaanko telavetonen traktori. Tää on ihan niinku siis, jos miettii niinku koneen kokoa, niin tää alkaa olemaan aika iso. Lapussa lukee, tämä on myyty. Ei sanota, että onko Suomeen myyty. Koska niin tää, no, jossakin kaivataan, kun on tuollaisia ihan infernaalisen kokoisia vedettäviä laitteita, niin sitten täytyy olla myöskin jotakin isoa, mikä jaksaa vetää. Ja aivan niin mielipuolisen kokoinen laite. No, niin messu on tietysti hyvä tuoda, kun ihmiset on ihastella sen jälkeen, että onpa iso. Puuttopuun hommassakin niin nykyään, niin kuin, no, se on syöttöpöytä. Toi maksaa 4300 plus alvi. Sitten sen jälkeen tuossa on niin kuin, traktorin voimanolos. Elikkä tuotetut traktorit, mikä pyörätään tuota noin. 14600 kilpikone. Ja sitten sen jälkeen, kun
tehdään laatua, niin toi nyt voimavirta, niin 3800 toi, niin toi NS puhdisti. Siinäkin sinänsä niinku, no, paketille tulee jo hintaa, mutta sit jos alkaa tekemään, niin no, moottoripuolta on sinänsä hieno, sä voit tehdä ihan pienen erän, voit tehdä moottorissa kirveekä, tai sitten voidaan vetää niin kunnon tehtaaseen, ja se on siitä, että nyt teetkö itselle, teetkö sivutoimisena, teetkö päähommana, mut vaihtoehtoja niin kuin löytyy. Mut kyllä tossakin niinku hienojahan noi vehkeet on. Ja sit sieltä niinku sen jälkeen taas asiakkaille innokkaiden säkkiä matkaa. Mulla on koneenrakentaja suunnittelijana, niin todennäköisesti messut on vähän erinäköistä kuin osalla ihmisistä taas. Niin tääkin, että mä oon sitä nyt saa heinät kasaan kone, anteeksi, kauppilaisuuteni tässä näin. Ja no, ihan hieno kanssa katsoa, että miten paljon tässä on kaikkea kampetta. Eikä ainakin tietysti tämä, että niin nämä harat nousee takana pystyyn, heittää tuonne eteen. Sitten sen jälkeen tuossa on tuollainen, no, pyröysyvintereikä. Saat nostettua nämä lautaset ylös alas. Sitten on, tässä on ihan niin kuin, siis tässä on ihan mielipuolisen paljon tekniikkaa tässä yhdessä vehkeessä. Katsoo, sitten sen jälkeen toi niin voimanolo PTO-akseli, eli no, voima-akselista, niin jaetaan joka paikkaan, menee tuollaisia pitkiä tankoja, mitkä pyörii. Ja näinhän tietysti sit, kun nostetaan ylös, niin pitäisi pysyä mukana. Sitten on korkeuden säätöä. Ja tässä on aikamoinen homma. Niin kuin, tietysti niin kuin, siitä kanssa nämä tulee hydraulisesti ulos ja sisään. Niin tässä on ihan järjetön määrä tällaisessa laitteessa myöskin niin kuin asioita, mitkä voi mennä pieleen. Mutta tässä jälkeen, kun tänne menee peltoa pitkin, niin myöskin asioita tapahtuu. Mä, siis mä lähdin tänne osittain niin kuin katselemaan, mutta kannattaako mun tulla ja osittain katselemaan, ketä täällä on, mitä näkyy. Ja osittain tietysti ihan kiva vaan lähteä katselemaan teknisiä juttuja, että mitä täällä on hommia tehty, niin saa vähän omaa tuotesuunnittelun ajatuksia. En mä nyt kaikesta saa, mutta aina joskus tulee joku, että oho, tossa on hyvä ajatus. Kannattaa kopata. Tai siis benchmark, tai en mä koskaan kopioi. Kaikestahan niin kaikki ei ole ihan tosi jättiä kokoisia. Tuosta on ne maksaa karhoitin, niin 9200. Täällä ei tässä kaikki hinnat ole esillä alvi nollana, mikä on tietysti kun ammattihommaa tehdään, mutta selkeästi huomaa, että aika vähän näkyy hintoja tosiaan tuon alvin kanssa. Kaikenlaista tehdään ja toivottavasti myydäänkin. Mä oon nyt täällä. Niin tässä 2,5 tuntia käpöttelin, kattelin. Ei ole itsekään nyt mikään ihan se, että vau vau vau, haluan tutkia enemmän. Ja niin mä oon nyt lähtenyt tästä kotiin kohti. Tää sinänsä mulle oli helppo, että tulin raitiovaunulla tänne ja lähdin kotiin raitiovaunulla. Liput kyllä maksoi mun mielestä aika paljon, se 23. Narikka 4 euroa. Ehkä kyllä mä oon nyt tässä yli 30 tuli kustannusta, vaikka oli tässä helposti lähelläkin. Mutta sellaista se nykypäivänä kai aina on. Kaikki maksaa kauhean paljon. Joo. Mutta tota niin, tällaiset tunnelmat täällä. Nyt oikeastaan mulle tuli ajatuksena se, että mä katson tuossa niinku 1,5 vuoden päästä, 2 vuoden päästä, että minkälainen tilanne sitten on. Ja en osaa vielä sanoa kyllä tai eitä, että tuuko tänne messuille 2 vuoden päästä itse loppuletin kanssa. Sijainti mulla on vähän niinku tää on. Mä en oikein tiedä, että missä tää olisi fiksu olla. Ja silleen niinku, täällä niinku, tietysti tää on vähän niinku tänne metsäpäätyalue. Ja mihin kohti täällä olisi hyvä sijoittua, koska sä oot messuilla huonolla paikalla, niin kukaan ei löydä sua. Sä oot ihan niinku yksin siellä päivä, vaikka kävis paljon ihmisiä, niin kaikista vaan jälkeen, että ai, oit sä siellä, mä en huomannut sua. Niin täytyy sitten katsoa joku hyvä mesta, minne tulla. Ja saatan piipahtaa tänne sitten. Joo, mut hei, tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos haluat nähdä lisää metsäkoneaiheisiin videoita, niin tykkää kanavasta ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Kiitos ja toivottavasti. Moi.